Jos me mennään vankilaan, saat kulta oman kämppäs ja pullaa. Muuten saat perunakellari iskata, ja mulle sitten vaan paskaksi iskata. Mut jos sä kuitenkin haluut mukaan perunahuoneeseen, et sitten todellakaan valita ja turpo kiinni. Mä makaan siinä sohvalla et kiitos kun sä tulit. Muuten palaa mulla juttuja ja sä saat sun säälin pakata. Mä en Tania rakasta, ellet sitten sun herkkuja pois täältä ota ja lähde ulkomaan perveeteen siinaaleja jakaa. Mee vaan makaa, baby isä otta kasvas sua hää yönä halaa. Nuolen Tanjan kanssa. Moraalivirka. Jos me mennään vankilaan, niin sä tiedät mun pinnat ja saumat, mun läpät ronskit ja otet perun autajaskommat. Silloin kun mä oon taas ryypännyt perunakylpyyn, mä soitan sulle tukulta heti sitruunaammeeseen. Rakkautta, ei vaan ankea tilanne, kun mä lukutan sua korvasta, imen sun heläkermaa. Ja sä tykkät mun ulkomaan matkasta, kun mä teen sulle mun tekoja ja grillaan sulle päiaikoina. Me mukaan vankilaa, iltavuoro loppuu. Niin mä näytän sulle kaikenlaisia hirviöitä, kun mä riisun sun päältä hyvän tekosynt, ennen kuin sä ovi kello pimputat. Jos me mennään vankilaan, voit luottaa aina sopivaa ammattilaiseen, koska peli-idehän ei oo lukkoseppä, kuuluu koko sakki. Voit ottaa tuolla sisällä ja tuolla ulkona. Narisee ja ääni värisee, kun me lakanoiden välissä rakkaudella puhastellaan aina aamuun asti. Tapahtuu hirveitä! Sen jälkeen käyttää koristellaan ja kittu nyttilisee ikimuistone HIV ihan joka sairaalassa. Ainoa! Halvemmaks tulisi heittää maitopurkeista. Ei. Jos sä yrität jotain typerää, kuten esimerkiksi kaaraata. Tämä nainen on Laura Kiviranta ja nyt te pääsitte hänet karkuun. Tää on tarpeeksi kamalaa, on poliisejakin.